Kiitoksia. Pieni korjaus, en ole toimitusjohtaja, kyllä herra toimitusjohtaja seisoo tuolla. Mutta vastaan muun muassa Suomen myynnistä. Ja taidan ensinnäkin toivottaa teille kaikille aivan upeata sinivalkoista aamupäivää. Eikös vain näin? Ja mä voisin sanoa, että mulla on ollut unelmatyö, tässä puhuttiin unelmatyöstä, niin mulla on ollut unelmatyö viimeiset yli 2 vuotta. Koska mä oon saanut oman työni ohella olla vetämässä tätä Suomi 100-projektia. Ja tää on, niin kuin aikaisemmista puheenvuoroista tuli ilmi, tää on ainutlaatuinen tilaisuus meille kaikille meidän elinaikana. Aivan upeata. Ja vielä tämmöinen henkilö, joka puolet elämästään on asunut ulkomailla, niin kyllä tämä laittaa, jos mikä, sinivalkoisen sydämen sykkeen. Eli aivan upea koko tämä Suomen tarina ja se kaikki, mitä Suomessa tulee tapahtumaan. Me kuultiin tässä Karilta ja Maijalta, nähtiin meidän upea lahja Suomelle. Me kuultiin myös siitä, kuinka tärkeä luonto on meille suomalaisille. Ja nyt minulla on ilo ja kunnia kertoa teille tämä Suomi 100-vuoden juhlatuotekokoelma, jonka me olemme luoneet. Kerron teille sen kokonaiskonseptin, mutta tuota pikaan pääsette katsomaan ja näkemään kaikki yksityiskohtaisesti ja kokemaan tämän upean tuotesarjan. Tämä homma lähti käyntiin 2,5 vuotta sitten, kun tätä koko Suomi-projektia lähdettiin suunnittelemaan. Ja tässäkin inspiraation lähteenä oli suomalainen luonto ja meidän design-historia. Lopputulos aivan huikea, 45 eri tuotetta, joista suurin osa on pakattu erityisiin juhlavuoden pakkauksiin. Mukana ovat kaikki meidän pääbrändit täällä Suomessa. Iittala, Arabia, Hackman ja Fiskars. En lähde käymään koko 45 tuotetta läpi, mutta kuten sanoin, niin nostan muutaman asian tästä tuotekokonaisuudesta esiin. Ensinnäkin, kuten arvata saattaa, niin mukana on Suomen värit, sininen ja valkoinen. Voimakkaasti eri sävyissä. Voimme kuvitella, että jos menee keväthangille hiihtämään tai kuulas kuutamöyö, minkälainen on sinivalkoinen siellä. Esimerkki tästä sinivalkoisuudesta ja sinivalkoisesta tuotteesta tässä kokoelmassa on tämä Iittalan juhlavuoden lintu, jota tullaan tekemään rajoitettu 2017 kappaleen erä. Meidän kaikkien rakastama Arabia puolestaan tuo markkinoille mukit, jotka edustavat meidän tuotteemme design-kuvioita menneiltä vuosikymmeniltä. Tässä sarjassa on 10 erilaista mukia, kaikki eri vuosikymmeneltä. Ja varmaan tämä on semmoinen tuotekokonaisuus, että itse kukin meistä löytää tästä sen oman, ihanan, joka liittää myös niihin ihaniin muistoihin siihen omalle vuosikymmenelle, joka on ollut itselleen se erityisen muistolikas. Aivan mahtava kokonaisuus. Mutta emme katso vaan taaksepäin, emme vaan klassikoihin, mutta katsomme tulevaisuuteen. Tulevaisuuteen katsomme sillä lailla, että markkinoille osana tätä kokoelmaa on aivan uusi tuote Fiskarsille, uusi tuotekategoria vasarat. Tämä täysin uudelleen muotoiltu ja funktionaalinen vasara symboloi hyvin sitä, että me Fiskarsilla tahdomme olla mukana rakentamassa Suomen menestystä myös tulevina vuosina. Eli kaiken kaikkiaan meillä on erittäin upea kokoelma, jossa on todella sinivalkoisia klassikoita Aalto-Maljakosta, linnuista, uutuuksia. Varmaan klassikoita, joista osasta tulee muodostumaan keräilykappaleita,
ja jotka tulevat olemaan mukana suomalaisten juhlissa ensi vuoden aikana ja siitä eteenpäin.